Kiitos Jeesus Herra tästä päivästä. Kiitos Herra Jeesus siitä, ketä sinä olet ja mitä sinä Herra olet. Kiitos Herra, että sä oot meidän pelastaja, sä oot Herra meidän parantaja, sä oot Herra meidän syntien sovittaja. Kiitos siitä, että me saadaan tulla sun etees. Tällaisena kun ollaan Herra ja niin kuin Raamattu sanoo, puhuu armoistuimesta, niin saadaan tulla armoistuimen eteen Herra. Kiitos siitä, että sinä Jeesus oot sovittanut kaikki meidän erheet ja virheet ja synnit ristinpuulla, Herra Jeesus. Kiitos siitä, että saat Herra tässäkin hetkessä saada tunnustaa Herra sulle syntimme ja pyytää anteeksi Herra kaikkia, vaikka ei välttämättä edes tiedettäisikään, mitä olisi anteeksi pyydettävää Herra. Mutta kiitos siitä, että me saadaan tulla sun eteen ja sä Herra meidät tunnet kaikki. Kiitos Jeesus Herra. Ole sä korotettu ja ylistetty Jeesus tänään ja tässä illassa, Herra, kohtaa meitä, Jeesus, pyhässä hengessä oikein voimakkaasti tänään. Aamen, Herra. Sä tiedät, mitä me kaikki tarvitaan. Mä en päässyt irti tämmöisestä jutusta, kun mä Facebookista näin erään tutun päivityksen. Mä koitan löytää sen tästä. Mä luen sen. Hän jakoi erään toisen päivityksen. Mä voin sen kyllä sanoa, ketä se oli se päivityksen tekijä, mutta en mä tämän ystävän nimeä mainitse tässä, vaikka ei se mikään salaisuus ole, mutta fiksuna miehenä en nyt sitä mainitse tässä mitenkään. Mutta hän jakoi tässä, oikeastaan tämä on jo viime kuussa jaettu asia, tässä on tämmöinen kuin Mika Tuovinen, Mission Europe, edustaja ilmeisesti on tämmöinen ihan luterilainen pappi. Ja nyt lähti mopo käsistä. Tässä on tämmöinen, hän kirjoittaa, tämä Mika Tuovinen kirjoittaa näin, että otsikko on näin, että seurakunnassa kartettiin kuin spitaalista. Ja mä en päässyt tästä asiasta eroon, mä yritän tämän nyt jakaa sillä lailla, tai lukea tämän tästä ja sitä ajatuksia tästä jakaa. Hän kirjoittaa näin. Olin viime yön telkkarin suorassa ohjelmassa TV7:llä. TV7:llä on alkanut uudenlaiset ohjelmat yöaikaan. Olen nyt ainakin tänä syksynä kerran kuukaudessa juttelemassa kaverin ja katselijoiden kanssa kello 1-05. Eli tämä pappi pitää tämmöistä ohjelmaa. Mitäs mä saisin henkeni tasautumaan? Voisiko se on vaikea, kun sä luet jotain asiaa ja sitten niin kuin, sä et osaa jutella, varsinkin kun sä luet sen, niin sitä ei osaa lukea sillä niin kuin normaalisti, vaan se olisi helpompi vaan niin kuin puhua se, mutta musta on hirveän hankalaa vaan lukea joku, ja sit sä niin kuin et osaa hengittää rauhassa. Mutta näin tää on. Tämä rohkaiskoon meitä kaikkia, jotka joskus tulee tänne eteen puhumaan ja jakamaan jotain, niin ei se aina ole niin helppoa. Eli hän kirjoittaa näin. Viime yönä murhetta herätti joidenkin soittajien kertomukset, miten he lähtivät seurakuntaan, esimerkiksi Jumalan palvelukseen, mutta kukaan siellä ei kiinnittänyt heihin mitään huomiota. Tämän kohtaamattomuuden ja karttamisen vuoksi jotkut olivat päättäneet, tuonne en enää mene. Tämä puhutteli. Meillä kaikilla on mahdollisuus huomioida seurakuntiimme ja tapahtumiimme tulevia. Tervehdys on hyvä. Samoin muutaman sanan vaihtaminen. Katsele seuraavalla kerralla ympärillesi ja pohdi, kenen luokse voisit mennä juttelemaan. Tässä on jokaiselle sopiva tärkeä palvelutehtävä. Ja lopuksi hän kirjoittaa päättää tähän, että kenenkään ei pitäisi kokea itseään epätoivotuksi tai näkymättömäksi Jumalan huoneessa. Aamen. Mä sanon tähän aamen, koska tämä on mun mielestä niin kuin hirveän tärkeä juttu. Ja jotenkin tämä vaan jää niin kuin mieleen. Tämä myös mä voin tuon allekirjoittaa, että joo, puhutteli. Ja se, mitä mä tässä nyt ajattelin, että niin kuin omalla kohdalla, että no miten, onko mä osannut kohdata ihmisiä tässä seurakunnassa? Me ollaan pieni seurakunta, mutta onko mä, niin kuin nytkään ei ole montaa henkilöä paikalla, mutta onko mä niin kuin osannut kohdata ihmisiä, ja jos meitä olisi enemmän paikalla, voi kaiken sitä hölinää ja on kahvittelua ja näin,
ei välttämättä aina ehdi jokaista, niin kuin, hei, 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 hei. Mutta siellä on niin yleinen se asenne, että onko mä, toivon mukaan mä olen osannut ihmisiä kohdata. Ja ihan katsekontaktia ja hei, moi, ja jopa kädestä, että rauhaa, hei. Että tämmöisiä asioita. Ja jos me tunnetaan toisiamme, mitä enemmän tunnetaan, niin voidaan sitten kysyä sitä, että no mites se asia sulla nyt, se mites se asia ratkesi, ja kaikenlaista semmoista jakamista. Mutta kaikkein kurjinta on se, jos on sitten iso tai pieni seurakunta, että jos on semmoinen ikävä tilanne, että joku saa kokea, että ei tule huomatuksi, että kokee olevansa näkymätön. Silloin tulee semmoinen olo, että mä voisin kuvitella, että tuli sellainen olo, että ei, että mulla on ihan sama, oleks mä täällä vai käyks mä täällä vai enks mä käy. Että kukaan ei kysy, mitä kuuluu, kukaan ei mitään sellaista. Ja tässä oli sitten tämä, mikä hänen nimensä Tuovinen, mikä hänen nimensä oli, niin oli sitten kohdannut ihmisiä, jotka olivat sinne ohjelmaan soittaneet ja kertoneet sitä, että kun ei kukaan kohdannut, kukaan ei tullut kysymään eikä yhtään mitään. Niin kyllä se vähän semmoista tuntuu siltä, että ei se oikeastaan uskovien tunnusmerkki pitäisi olla, vaan päinvastoin se, mitä Raamattu, mä halusin tähän sitten laittaa muutamia, mitä nyt tuossa ajatukset lähti kulkemaan ja virtailemaan tuosta ajatuksesta, niin, tai tuosta päivityksestä, niin no ensinnäkin mun tuli mieleen niin tämä, mitä Raamatussa sanotaan, Johannes 17.21, jossa on lause, että he yhtä olisivat. Eli keskinäinen yhteys. Et siitä meidät tunnetaan opetuslapsiksi, Jumalan kansaksi, Jumalan perheväiksi, että kristityllä on keskinäinen yhteys. Itse asiassa mä voin lukea se. Johannes 17.21. Mä joskus merkitten ihan valmiiksi ne kohdat niin kuin jollakin lippulapulla Raamatun väliin, jotta mä löydän ne kätevämmin, mutta nyt en sitten sitä tehnyt. Mä kyhäsin tuo aika nopeasti, mitä tuosta ajatuksia tuli. Koska mä ensiksi ajattelin, että mä vaan luen tuon äsken luetun tekstin päivityksen, mutta sitten mä ajattelin, että ei kyllähän siihen pakko jotain Raamatusta ottaa. Tai ne vaan niin kuin tuli mieleen. Anteeksi, se oli Johannes 17.21. Jos otetaan vähän aikaisempaa, vaikka 17. Mistäs mä ottaisin? No, mä en lue sitä Jeesuksen sanaa. Pyhitä heidät totuudessa, sinun sanasi on totuus. Niin kuin sinä olet lähettänyt minut maailmaan, niin olen minäkin lähettänyt heidät maailmaan. Ja minä pyhitän itseni heidän tähtensä, ja myös että myös he olisivat pyhitetyt totuudessa. Mutta en minä rukoile ainoastaan näiden edestä, vaan myös niiden edestä, jotka heidän sanansa kautta uskovat minuun. Että he kaikki olisivat yhtä, niin kuin sinä, Isä, olet minussa ja minä sinussa. Että hekin meissä olisivat, niin että että maailma uskoisi, että sinä olet minut lähettänyt. No tässä oli sitten kysymys siitä yhteydestä, että maailma uskoisi. Jos ajatellaan semmoista niin kuin ideaalista juttua, että ei uskovat ihmiset näkisivät, että oikoin noi on sitten niin yhtä nuo uskovaiset, että ihan sama mistä seurakunnasta tai lahkosta tai lohkosta ovat lähtöisin, niin että sitten ne olisivat, että tuo yhteys vakuuttaa, tuo rakkaus, tuo keskinäinen yhteys. Sitähän tässä on Jeesus tarkoittaa. Ja varmaan siinä olisi paljon parantamisen varaa ihan kaikilla meillä, niin kuin tässäkin kaupungissa, että uskovien yhteyttä. Se oli hieno tapahtuma torilla, se Israelin mielen ilmaus, vai mikä tämä Israelin puolesta. Se oli hyvä, siinä oli yhteiskristillisyyttä mukana. Ja monia muita juttuja varmaan on, Kitsäksön varmaan on myöskin sellainen yhteiskristillinen juttu tässä kaupungissa, mutta kaikenlaista saisi olla enemmänkin, mikä siinä. Ei ehkä vaan sen tähden, että touhutaan kauheasti kaikkeen, jotta sitten se olisi sitä yhteistä, vaan ihan oikeasti tämmöistä sydänten yhteyttä. Sitten jotenkin mulle tuli hauskasti mieleen, kun jossain yhteydessä oli puhe tästä, Raamatussa puhutaan, missä Paavali kehottaa, että tervehtikää toisianne pyhällä suunnannolla.
pyhällä suurelmalla. Ja mä sitten tule tänne nyt vain. Ei sunkaan. Vaan se, että joo, Raamatussa, kaikki tietää, että Raamatussa niin sanotaan, siellä täällä sanotaan. Esimerkiksi Roomalais 16.16, siinä mainitaan tämmöinen ensimmäinen Pietarin kirje 5.14. Siellä mainitaan tämä muutenkin kohtia Uudessa testamentissa, jos mainitaan. Mä etin toinen ensimmäinen Pietarin kirje. Mutta pakko tämä oli tähän, mä kohta selitän, niin miten me nyt hypättiin tällaisesta kohtaamattomuudesta niin pyhään suunnantoon. Ottakaas hetki, mä löydän sen kohdan. 1 Pietari. Viisi neljätoista. Se onkin siellä ihan lopussa. Tässä Pietari kirjoittaa seurakunnalle, tervehtikää, eli päättää kirjansa, tervehtikää toisianne rakkauden suunnannolla, rauha teille kaikille, jotka Kristuksessa olette. Uudessa käännöksessä tämä on ehkä hiukan eri tavalla sanottu, mutta mulla ei ole sitä tässä nyt, tämä vanha käännös. Olisi mielenkiintoista tietää, mikä se siellä mahtaa olla. Onko kellään? Rakkauden suudelmalla. Niin, no siinä puhutaan semmoista rakkauden suudelmaa. Joo. Eli kun mä sitten katsoin, että no mitä tämä yleensäkin on tämä suunanto, tällainen suudelma, niin siinä oli niin kuin tietty alkukielen sana, ja sitten siinä oli selitys, että mikä se sana on. En muista sitä ulkoa, enkä kirjoittanut ylös. Mutta se tarkoitus on sillä sanalla, että tämä on niin kuin veljellisen kiintymyksen osoitus. Ja sillähän ollaan niin kuin lähellä. Tule Silkka tänne. Ei sunkaan. Ei, mutta nyt ei pussata, tuu tänne. Tuu vaan tänne, mä näytän, demonstroidaan. Eli sano vaan. Pitääkö kuulostaa, kun mä sanon tässä? Joo, kuullaan. Oltiin vuosia sitten Valko-Venäjällä ja yhdessä pienessä seurakunnassa, ja sitten sinne tuli niitä vanhemmistoveliä, niin ne tosiaan käytännössä tuli jo pussas toisiaan suulle, ja minä kausin tulla, kun mä oon vieraan, tulee kun ne tänne omassa, niin tiesi, että meillä ei ole tätä käpaa, mutta mä kaumistuin. Mutta hän oli tosi ystävällisiä. Joo, mutta se, että mikäs, onko se espanjalaiset vai italialaiset vai mitkä ranskalaiset vai kenellä on se tervehdystapa sellainen, varmaan perheiden piirissä, mutta voi olla muutenkin, että he ikään kuin suutelevat, mutta ne suutelevat tähän poskelle. Niin kuin sillä tavalla, eivät hän niin suutele, vaan niin kuin sillä tavalla poskelle. Se on myös, niin kuin, mun mielestä siinä voisi olla se. Mutta esimerkiksi me Ilkan kanssa monta kertaa tervehditään näin, että siis tässä on kysymys siitä, että kun on se tämä Raamatun käyttämä sana pyhä suunnanto, pyhä suudelma, tervehdys, niin silloin nämä ihmiset on hyvin lähellä toisiaansa ja niillä ei ole mitään salattavaa niin kuin toisiltaan. Se ei ole minkäännäköistä sellaista, niin kuin, että minä nyt en. Mutta me suomalaiset ollaan tällaisia ja se on meidän kulttuuri. Mutta esimerkiksi me näin. Mukava nähdä. Muutama taputus selkeä. Niin. Älä noin kovaa hakkaa. Niin siis tällai. Tää on niinku ihan, mun mielestä tää on niinku kanssa, mistä mä tykkään. Musta on niinku reilua. Mä tykkään siitä. Ja siinä ei voi enää sanoa, niinku, että no mua ei tultu kyllä huomatuksi, toi pastori ei voi yhtään vielä huomannut. Että ei ollenkaan mitään tällaista. Mutta niinku, tässä olisi varmaan tämmöinen suomalaisversio. Ja kyllä, jos käsipäivää sanot, niin et sä kauhean kaukaa rupeaa sanomaan. Että ei vaan mikään tartu, vaan sillä tavalla, että se on myös siinä lähellä. Se on erittäin hyvä. Ja semmoinen, että terve, huomioidaan toinen. Ja en mä sitten totta kai varmasti, me tehdään niin, mutta se on hyvä huomata tällainen näin, että miten helposti asioista tulee niin, että no se on itsestään selvää, että joo, tässä on kokoukseen tultiin, moi, sillä tavalla vähän ylimalkaisesti. Se on huono juttu, mutta tässä on enemmän sitä sellaista. Joku ihmiset on semmoisia, että ne on, mikä se sana on, ehkä ei niin ulospäin suuntautuneita tai ehkä vähän niin kuin ujoja tai arkoja, niin sen ymmärtää, että ei he ole välttämättä, ei he tule ovesta sisään ja ota niin kuin tilannetta haltuun sillä tavalla, niin kuin, hei, mä tulin, moi. Et ei kaikki ole sellaisia, enkä mä tollaan, mutta mä nyt esitän tässä sellaista. Saatko sanoa vielä jotain? Sano vaan. Ruotsissa kanssa, niin siellähän ne taputtaa toisiaan, sehän kuuluu semmoinen klapinalle. Siellä kun sä käyt restaurantissa, ainakin ulosessa,
Joo, siis Ruotsissa, asuin jossain vaiheessa puolitoista vuotta Ruotsissa ja eräässä seurakunnassa, siellä hyvin kansainvälinen seurakunta. Siellä muuten tulkattiin siinä seurakunnassa, se oli ruotsalainen seurakunta, mutta se oli kansainvälinen. Siellä tulkattiin kaikki kokoukset englanniksi ja ranskaksi. Ja puhuivat tietysti ruotsiksi, mutta se oli jännä. Niin kyllä siellä, siis Ruotsissa on erilainen se kulttuuri tai ilmapiiri. Ei siellä niinku tämmöistä jotain suomalaispekkaa, niin ei ne niinku yhtään niinku sitä, niinku, että hei, et sä nyt oot joku tämmöinen suomalainen siinä. Vaan he otti hyvin selkeästi mukaan, ja siis sekin, että mutta hyppäsin nyt tähän asiaan, niin jos oli joku, no siellä oli myös tämmöinen miesten solu tai miesten piiri, missä sitten oli, ja munkin luona kävi näitä veljää, ja pidettiin tämmöinen melkein viikoittain semmoinen solu. Sitten oli joskus sillä tavalla, niin että ei vaan jaksanut lähteä johonkin sunnuntai-kokoukseen. Niin eikö ne hyvän aika ollut ensimmäistä, jos sinä näkisit seuraavaksi, tai siinä solu-illassa kysyt, onko sulla kaikki hyvin, kun et sä ollut viimeksi kokouksessa? Onko sulla hyvin? Onko kaikki hyvin? Joo, on, ei, mä vaan väsytti, vaan en mä jaksanut lähteä. Mutta se ei se ollut kyttäämistä, vaan se oli niin kuin siitä tuli semmoinen olo, että hei, noin, huomasi, että mä en ollut mukana. Siinä tuli todella hieno olo. Ja tuli semmoinen olo, että nämä välittää. Vaikka mä olikin vaan tämmöinen suomalaispekka. Niin kuin he sanoo, että suomalaiset on vähän Pekka. Niin, ei ollut Pekkaa pahempi. Joo, mutta mä yritän tämän päättää tämän mun juttuni tässä. Että mulla oli yksi juttu vielä niin kuin ehtoollisesta. Ja sopivasti, kun tänään vietetään ehtoollista, otetaan se ylistyksen jälkeen ennen Ilkan opetusvastuuta ja puheenvuoroa, niin mä haluan jakaa ehtoollisesta Matteus 26. Sekin on myös niin sitä yhteyttä. Siinä tulee itse asiassa samalla luettua tämä ehtoollisasetus sanat, mutta voidaan me erikseen ne ottaa vielä ennen tuota leivän ja viinin siunaamista, eli 26. Ja heidän syödessään Jeesus otti leivän, siunasi, mursi ja antoi opetuslapsillensa ja sanoi, ottakaa ja syökää, tämä on minun ruumiini. Eli tässä ei ollut vaan kysymys siitä, että ei tässä ole pikku pikari viiniä ja pikku tämmöinen ikään kuin leipä, niin vaan he oikein söivät, he aterioitsivat. Ja hän otti maljan, kiitti ja antoi heille ja sanoi, juokaa tästä kaikki, sillä tämä on minun vereni, liiton veri, joka monen edestä vuodatetaan syntien anteeksi antamiseksi. Vielä yksi. Ja minä sanon teille, tästä edes minä en juo tätä viinipuun antia, ennen kuin sinä päivänä, jona juon sitä uutena teidän kanssanne isäni valtakunnassa. No tästä minulle tuli myös tästä yhteydestä mieleen, että siinä he Jeesus opetuslasten kanssa oman pöydän ääressä, missä hekin siellä olivatkaan, mutta he niin kuin aterioitsivat. Sitten otettiin se leipä ja sitten otettiin viiniä, mutta heillä oli varmaan muutakin syötävää siinä, koska siinä puhuttiin syömisestä. Ja sitten vielä ilmestyskirja 3.20. Ainakin sen mä haluaisin jakaa. Eli siinä syödessään ja juodessaan Jeesus oli opetuslasten kanssa, opetuslasten ympäröimänä. Totta kai he oli lähekkäin siinä, he oli lähellä siinä saman pöydän ääressä. Ilmestyskirja 3.20. Täällä sanotaan, Jeesus sanoo, katso, minä seison ovella ja kolkutan, jos joku kuulee minun ääneni ja avaa oven, niin minä käyn hänen tykönsä sisälle ja aterioitsen hänen kanssaan ja hän minun kanssani. Eli kun kutsutaan Jeesus kolkuttaa, pääsisikö sisään? Sitten me ollaan, että joo, tule vaan Jeesus. Jeesus haluaa tulla aterioitsemaan, eli siinä on kysymys, me tiedetään, että suhde Jeesukseen se on läheinen suhde. Hän kaipaa enemmän ja enemmän sitä läheistä suhdetta omiensa kanssa. Niin, Jeesus haluaa aterioida
Ja siinä on kysymys semmoista läheisestä yhdessä olemisesta. Tämä tästä. Että, mutta jotenkin minulla rupesi vaan ajatukset lentämään tästä asiasta. Ja tästä tuli tämmöinen hieno opetus. Mutta en mä muuta tästä jae. Kiitos Jeesus tästä ja Herra. Aamen. Verelläsi minut puhdistit, syyttömyyteen mut puetit. Edessäsi polvistun ja omaksesi antaudun, nyt kokonaan. Verelläsi minut puhdistit, syyttömyyteen mut puetit. Edessäsi polvistun ja omaksesi antaudun. Kokonaan, Jeesus, sinä kuolit syntini tähden. Jeesus, veresi toi vapauden. Jeesus, elämäni sinulle kuuluu nyt kokonaan. Verelläsi minut lunastit. Perilliseksi korotit, kuninkuutesi kuinen ei horju, vaikka joskus epäilen. Se pysyy vaan, Jeesus, sinä kuolit syntini tähden. Jeesus, veresi toi vapauden, Jeesus. Elämäni sinulle kuuluu nyt kokonaan. Jeesus, sinä kuolit syntini tähden. Jeesus, veresi toi vapauden. Jeesus, veresi elämäni sinulle kuuluu nyt kokonaan. Jeesus, sinä kuolit syntini tähden. Jeesus, veresi toi vapauden. Jeesus, elämäni sinulle kuuluu nyt kokonaan. Nyt kokonaan. Nyt kokonaan. Nyt kokonaan, Jeesus, sinä kuolit syntini tähden. Jeesus, veresi toi vapauden. Jeesus, elämäni sinulle kuuluu nyt kokonaan. Nyt kokonaan, nyt kokonaan. Vaihto tuossa aihe eilen. Katsotaan, jaanko mä jossain vaiheessa sen toisen aiheen sitten, mutta näin se Herra välillä vaikuttaa. Puhallan ensin tuohon sofariin. On suuri sovituspäivä aiheena, Jom Kippur, jota Israelissa vietettiin juuri nyt. Ja Auli tuossa joku aika sitten kysyi, että koska se suuri sovituspäivä on. Siinä on niin paljon yhtymäkohtia tuohon pääsiäisen sanomaan, että mä muistelin, että se on silloin, mutta sanoin vähän epävarmalla äänellä, että en ole kyllä nyt varma. Muistatko, kun sä kysyit suuresta sovituspäivästä, mutta semmoinen aiheena tänään. Se on juhlapäivien aikana aina puhalletaan sofaariin. Sopii tässä hetkessä.
semmoisena mahtava, mahtava ääni. Kiitos Isä, että olet meidän keskuudessamme ja Herra, tämä on todella vahva aihe. Autat Pyhän Hengen kautta mua käsittelemään tämä aihe. Et muistan sanoa kaikki, mitä on mieleen noussut ja annat Herra semmoisen selkeyden. Tämä on niin laaja aihekin, että en ehdi muuta kuin pienen osan tästä käsitellä, mutta sinä Pyhä Henki olet meidän keskuudessamme ja avaat kirjoitusten kautta tätä asiaa enemmän ja laajemmin ja syvemmin, Herra, kuin mitä minä pystyn tässä vajavaisesti jakamaan Jeesuksen nimessä. Aamen. Eli Jom Kippur on hieno, hieno sana, joka tarkoittaa suurta sovituspäivää. Tasapainotan tätä. Heilut tuossa koko nenän edessä. Jos ei säädetä näitä langattomia mikkejä, niin säädellään tämmöisiä. Kuuluu tähän hommaan. Tämä voi leikata tästä pois. Ilmestyskirjassa puhutaan uhrikaritsasta, joka on kelvollinen avaamaan ne sinetit. Ja me ymmärrämme hengellisin silmin, että puhutaan Jeesuksesta, joka on meidän ylipappimme. Hän on ainoa, joka sen on pystynyt tekemään tässä uudessa liitossa, avaamaan tien taivaan kotiin saakka. Vanhan liiton puolella, jos me tutkimme sitä suurta sovituspäivää, löytyy sieltä kolmannesta Mooseksen kirjasta, täytyykin luntata, oliko se 16. luku, jos se lukee sieltä läpi, niin siinä kerrotaan aika laajastikin tästä suuresta sovituspäivästä, joka on tuo Jom Kippur. Ihan asia, että sitä vietettiin Israelissa eilen. Suuri sovituspäivä oli kerran vuodessa, jolloin ylimmäinen pappi uhras koko kansan syntien edestä. Se riitti peittämään ne synnit. Ei ollut täydellinen sovitus. Jeesus Kristus on antanut sen täydellisen sovituksen meidän edestämme, mutta se riitti peittämään ne synnit ja kerran vuodessa. Muuten oli niitä jokapäiväisiä uhreja, kun ihmiset oli tehnyt vääriä asioita, oli tehnyt syntiä, oli rikkonut Jumalan tahtoa vastaan, niin ihmiset kävi uhraamassa erilaisia uhrieläimiä. Tänä päivänä ei tietystikään tarvitse tuonne viedä lampaita tai muita puluja sinne Israelin suuntaan, vaan täydellinen uhri on annettu jo, se on tehty. Mutta mielenkiintoista, kun ylimmäinen pappi alkoi valmistamaan tähän suureen sovituspäivään, sitä pidettiin hereillä nämä aamuyön pitkät tunnit, kun ylipappi valmistautui siihen tehtävään. Me muistamme, miten Jeesus siellä Kolkatalla antoi henkensä meidän edestämme ja Getsemanen puutarhassa hikoili verta vuotaviin hikipisaroihin ja valvoi yön meidän tähtemme meidän edestämme. Siinä on tosi paljon semmoista esikuvallisuutta. Ei sitä turhaan sanota tavallaan vanhan testamentin tämmöiseksi pitkäksi perjantaiksi. Siinä on niin paljon semmoista esikuvallisuutta, joka on ikään kuin varjo tästä tulevasta Jeesuksen täytetystä työstä. Juutalaisille se on oikeastaan tärkein päivä, tärkein juhla, tämä Jom Kippur. Otin tuosta isosta Raamatun tietosanakirjasta oikeastaan nelisen asiaa. Eli juutalaiset pitävät sitä kaikista juhlistaan tärkeimpänä. Ja sovitusveren vihmominen lakkasi temppelin hävittämisen myötä. Sovituspäivänä piti kansa puhdistaa siitä epäpuhtaudesta, joka oli saastuttanut itsensä ja kansan keskellä olevan Jumalan asumuksen. Ennen kaikkea se oli semmoista niin kuin nöyrtymisen hetkeäkin ja aikaa. Israelaiset tunnustivat, he ovat tehneet syntiä, halusivat tehdä parannusta ja kääntyä niistä asioista ja uhrattiin koko kansan syntien edestä. Mulla tuli, kun katsoinko mä uutisia vai mitä mä katselin tuossa eilen, niin tuli yhtäkkiä mieleen yksi Raamatun paikka, minkä tahdon tässä yhteydessä nyt lukea. Toinen aikakirja, katsotaan Jyrki, miten minä tässä, kuinka nopea minä olen tässä etsimään näitä. Eli toinen aikakirja, 7. luku, jae 14, hyvinkin tuttu
Raamatun paikka, mitä monesti on rukoillut, ainakin minä olen rukoillut Israelille semmoista hengellistä heräämisen aikaa. Nyt Israel käy todella vaikeita aikoja läpi. On 7 eri rintamaa ja mun mielestä tämä oikeastaan mediasota on myöskin yksi rintama, jolla Israel puolustelee sekä olemassaoloon ja taistelee olemassaolostaan. Mielenkiintoinen aika kääntyä Jumalan puoleen. Yom Kippur oli eräänlainen semmoinen nöyrtymisen, parannuksen tekemisen, syntien tunnustamisen, mutta myöskin syntien sovittamisen aika. Ja nyt tänä päivänä, sitten on aika 1973, mä nappasin tuosta jonkun vuosiluvun, lueskelin, että koska sitä on vietetty viimeksi. Sitten on sen verran aikaa, mä en ole edes syntynyt silloin, 73, on sen verran nuori kloppi vielä jakamassa tässä näitä asioita. Sen verran sitten on aikaa, kun viimeksi on Yom Kippuria vietetty. Niin tämä tuli mulla yhtäkkiä mieleen, tämä Raamatun paikka, toinen aikakirja, 7. luku, jae 14. Voidaan tässä hetki myöskin rukoilla Jumalan omaisuus kansan ylle, hänen siunauksia ja tämmöistä heräämisen aikaa, Jumalan kääntymisen puoleen, semmoista aikaa, että Israelin kansa saisi tehdä parannusta. Mutta minun kansani, joka on otettu minun nimiini, nöyrtyy ja he rukoilevat ja etsivät minun kasvojani ja palajavat pahoilta teiltänsä, niin minä kuulen taivaasta ja annan anteeksi heidän syntinsä ja teen heidän maansa jälleen terveeksi. Sellainen rukous, että siellä tulisi myöskin tämä hengellisen heräämisen aika. Israel on hyvin maallistunut näinä päivinä. Ei siellä kaikki, mutta siellä noudatetaan kuitenkin näitä juutalaisia pyhiä. Ja oli ihana rohkaiseva, mitä sä Jyrki sanoit tästä lehtimajajuhlan teemasta. Miten se meni, pyhä henki? Herran hengellä. Ruach HaKodesh on hebreaksi pyhä henki. Että Jumala ilmestyisi kansan keskuudessa ja he kääntyisi näiltä pahoilta teiltänsä ja Jumala tekisi terveeksi, erityisesti myöskin hengellisesti terveeksi tämän maan. On tämmöinen rukous ollut. Mä oon monesti julistanut tuota Raamatun paikkaa ja nyt jotenkin tuntuu, että näinä päivinä se tulee oikein konkreettiseksi, koska ne viettää sitä Yom Kippuria, joka on semmoista parannuksen teon aikaa. Mitä tuosta aikakirjasta juuri saatiin lukea, että tekevät parannusta ja kääntyvät Jumalan puoleen. Kiitos Isä, että sinä kuulet kaikki meidän rukouksemme ja tahdot auttaa erityisesti sinun kansaasi. Herra, me rukoilemme, että sinä ilmestyisit siellä vielä laajemmin. Kiitämme Herra tästä herätyksestä, joka on alkanut ja Herra, siellä on niin lukuisia juutalaisia kääntynyt sinun puoleesi. Herra, kiitos siitä, että messiaaniset seurakunnat kasvavat ja tekevät arvokasta työtä, että mahdollisimman moni löytäisi pelastuksen ja he katsoisivat, kääntäisivät katseensa, Herra, sinun täytettyyn työhön. Herra, sinä olet tehnyt ihmeellisiä asioita tuossa maassa, näinäkin päivinä varjellut. Yliluonnollisellakin tavalla, Herra, kiitos siitä, että raketit on päätynyt milloin mihinkäkin. Herra, olet varjellut myöskin sotilaita, ei ole sen suurempia määriä menehtynyt, mutta Herra, jokainen on liikaa. Kiitos siitä. Herra, vaikka antisemitismi kasvaa maailmassa, mutta Herra, sinun omasi voi edelleenkin seistä rohkeasti Israelin kansan rinnalla. Ja kiitämme Herra tuosta menneestä yhteiskristillisestä päivästä, jolloin saimme siis teistä Israelin rinnalla ja olla tuolla Forssankin torilla Jeesuksen nimessä. Amen. Toi mainitsinkin, en ota tuota koko lukua, kun se on niin laaja. Voitte lukea sen kotonanne, mutta 3. Mooseksen kirja 16. luku. Mä otan sieltä täältä ja palaan aina siihen takaisin, jos mulla on hebrealaisen kirjan paikkoja ja muita Raamatun paikkoja, niin mä palaan aina tähän takaisin, että jos sulla on Raamattu siinä vieressä, niin voit sen laittaa semmoisen merkin siihen, että löydät aina sen uudelleen. 3. Mooseksen kirja 16. luku 3-4. Mutta näin Aaron menköön pyhimpään, hänellä olkoon mukanaan mullikka synti uhriksi ja oinas polttouhriksi. Ja hän pukekoon pyhän
pellava ihokkaan yllensä, peittäköön häpynsä pellava kaatiolla, vyöttäköön itsensä pellava vyöllä ja pankoon pellavaisen käärilakin päähänsä. Nämä ovat pyhät vaatteet, ja hän pesköön ruumiinsa vedessä ja pukekoon ne yllensä. Tuossa mainittiin näitä pellava ihokkaita ja pellava vaatteita. Jos me tutkimme vanhan liiton ja vanhan testamentin puolella näiden ylimmäisten pappien vaatetusta, niin se oli todella loistelias. Siinä oli ne 12 sukukunnan kivet ja muut. Oli aivan erilainen tänä suurena sovituspäivänä. Eli tämä 16. luku kertoo tästä suuresta sovituspäivästä, Jom Kippurista. Ja oliko se nyt lain antamisen, johonkin siihen, mä en nyt tarkkaan muista sanamuotoa, mutta liittyy myöskin Jumalan lakiin tämä päivä, lain sovituksen päivä tai joku jännä ilmaisu siitä löytyy, kun tutkin tuota asiaa. Mutta papin vaatetus oli hyvin erilainen suhteessa siihen normaaliin toimituksiin. Otetaan sieltä muutama jae eteenpäin ja se jae 23. Ja Aaron menköön ilmestysmajaan ja riisukoon yltänsä pellava vaatteet, jotka hän oli pukenut päälleen mennessänsä pyhäkköön ja jättäköön ne sinne. Eli siellä oli niitä uhrieläimiä, oli mullikkaa ja myöhemmin tuossa luetaankin näistä karitsoista. Oli kaksi karitsaa, josta toinen karitsa uhrattiin ja toinen päästettiin vapauteen. Mutta mun tuli tästä pellava ihokkaasta ja pellava vaatetuksesta mieleen myöskin Jeesus. Tämä on hyvin esikuvallista ja on vähän niin kuin tämmöinen peili, jonka kautta me voimme katsella. Mutta Jeesuksessa nämä täydellisesti ilmenee nämä asiat, joita tässä nyt tutkitaan ja joita pyrin tuomaan. Johanneksen evankeliumi 19. luku jae 23. Mä voin kyllä laittaa niitä lappujakin tänne väliin. Kun sotamiehet olivat ristiin naulinneet Jeesuksen, ottivat he hänen vaatteensa ja jakoivat ne neljään osaan, kullekin sotamiehelle osansa sekä ihokkaan, mutta ihokas oli saumaton kauttaaltaan ylhäältä asti kudottu. Hyvin kallisarvoinenkin vaate Jeesukselta riisuttiin tämä ihokas ja vaatekappaleet arvottiin ja jaettiin kullekin sotilaalle. Mun tuli tuosta pellava vaatteesta, mitä ylimmäisellä papilla oli, täysin erilainen vaatetus, niin tuli mieleen Jeesus. Ja tämä ylimmäinen pappi riisui sen pellava vaatteen, kun se saapui sinne pyhäkkötelttaan ja pukeutui omiin vaatteisiinsa. Tämä on tämmöistä ajatuksen juoksua, mitä mä tuon tässä vähän hetken päästä tuon yhden raamatun paikan, mikä liittyy näihin vaatteisiin. Eli se pellavainen vaatetus, ylimmäinen pappi riisui sen ja pukeutui omiin vaatteisiinsa. Ja ylimmäinen pappi toimitti sen uhrialttarin ja sen armon alttarin puhdistuksen ja vihmoi verellä. Tätä veren vihmontaa ei ole tietenkään tehty sen jälkeen, kun temppeli tuhottiin siellä 70-jotain luvulla. Eikä sitä ole täydellisesti pystytty tänäkään päivänä tekemään sitä Jom Kippuria, sitä juhlaa. Mutta oli hieno nähdä videota sieltä Israelista, missä ne riemuitsi siellä tänä päättymispäivänä. Riemuitsivat sitä, että tämä juhla on ollut ja oli ihana nähdä sitä iloista karkeloa ja laulua, mitä juutalaiset lauloivat siellä. Mutta Jeesus on myöskin Raamatun mukaan meidän ja Jeesus on meidän ylimmäinen pappimme. Me saamme häneen turvata. Hän on täydellisesti tehnyt tämän kaiken ja tehnyt tämän työn ja hän tulee olemaan aina meidän ylimmäinen pappimme. Tähän me saamme turvata. Palataan takaisin tuonne 3. Mooseksen kirja. Tämä on niin laaja aihepiiri ja mulla koko ajan ajatuksia pyörii mielessä ja mä yritän ainakin tuoda selkeästi nämä asiat, mitä mulla on ollut sydämellä tässä, kun mä oon tätä miettinyt ja rukoillut. 3. Mooseksen kirja. 16. luku 23-24.
ja Aaron menköön ilmestysmajaan ja riisukoon yltänsä pellavavaatteet, jotka hän oli pukenut päälleen mennessänsä pyhäkköön ja jättäköön ne sinne. Ja hän pesköön pyhässä paikassa ruumiinsa vedessä ja pukekoon ylleen omat vaatteensa. Sitten hän lähteköön sieltä, uhratkoon sekä oman polttouhrinsa ja kansan polttouhrin ja toimittakoon niin sekä itsellensä että kansallensa sovituksen. Mua jotenkin puhuu myöskin sitten nöyryydestä. Ei ollut sitä loistoa, ei ollut sitä kultaa, ei ollut kimallusta. Hyvin nöyrä ja yksinkertainen oli tämä ylimmäisen papin vaatetus. Ja myöskin Jeesus oli nöyrä. Loppuun asti hän tahtoi palvella ja täyttää taivallisen isän tahdon, maksaa sen hinnan, johon ei kukaan muu olisi pystynyt. Ja mä sanoinkin tuossa, että mulla on Raamatun paikka, joka tuli mieleen, kun mä mietin näitä vaatetuksia ja muita. Tämä on mun ajatus juoksuani, että minkälainen vaatetus mahdollisesti Jeesuksella olisi, kun hän on täydellisesti tehnyt ja täyttänyt sen työn. Ja kun Jeesuksella oli se vaatetus ja sotilaat riisuivat sen, mä en tiedä aina näistä opillisista asioista, että minkä, mutta tämmöinen ajatus mulla tuli mieleen tästä Jeesuksen ylimmäisen papin vaatetuksesta. Mukava jakaa tämmöisiä, mitä ei ole tutkinut sen laajemmin, mutta ensimmäinen luku 13-16. Ja lampun jalkain keskellä ihmisen pojan muotoisen pitkäliepeiseen viittaan puetun ja rinnan kohdalta kultaisella vyöllä vyötetyn. Hänen päänsä ja hiuksensa olivat valkoiset niin kuin valkoinen villa, niin kuin lumi ja hänen silmänsä niin kuin tulen liekki. Hänen jalkansa olivat ahjossa hehkuvan kiiltävän vasken kaltaiset. Hänen äänensä oli niin kuin paljojen vetten pauhina. Jeesus tulee takaisin kuninkaana. Hän tulee kaiken täydellisesti tehneenä takaisin noutamaan omansa kotiin, seurakuntansa ylös taivaan kirkkauteen. Tämä kaksi kaurista, josta tuossa Mooseksen kirjassa puhutaan, 3. Mooseksen kirja 16. luku 5-10. Palaan aina tähän takaisin. Ja hän ottakoon israelisten seurakunnalta 2 kaurista syntiuhriksi ja 1 oinaan polttouhriksi. Ja Aaron tuokoon oman syntiuhrin mullikkansa, toimittakoon sovituksen itsellensä ja perheellensä. Sitten hän ottakoon ne 2 kaurista ja asettakoon ne Herran eteen ilmestysmajan ovelle. Ja Aaron heittäköön arpaa niistä 2 kaurista, toisen arvan Herralle ja toisen Asaselille. Ja Aaron tuokoon sen kauriin, jonka arpa määräsi Herralle, ja uhratkoon sen syntiuhriksi. Mutta se kauris, jonka arpa määräsi Asaselille, asetettakoon elävänä Herran eteen, että sille toimitettaisiin sovitus, ja se sitten päästettäisiin erämaahan Asaselille. 2 kaurista, josta heitettiin arpaa, kumpi kauris, toinen uhrattiin ja veri yhdistettiin itse asiassa sen mullikka vai härkä sen veren kanssa ja se vietiin sinne kaikkein pyhimpään. Toinen päästettiin sinne erään miehen viemänä sinne erämaahan. On tietty kuva, mulla ainakin nousee Jeesuksen, kun Jeesus oli pidätetty ja sinne kysyi, että kumpi päästetään vapauteen, Barabbas vai Jeesus, ja huusivat, että ristiin naulitse Jeesus. Barabbas pääsi vapauteen. Tulee mieleen tämmöinen kuva näistä 2 karitsasta. En tiedä tämmöisiä ajatuksia. Mä kävin lävitse. Mulla vaihtui eilen illalla saarna-aihe, ja tässä on ollut lyhyt aika valmistella. Ylipappi tunnusti kansan synnit, piti kättään sen uhri härän kaulalla. Härän tultua tapetuksi sen veri otettiin talteen, sitten hän eteensä tuotiin 2 kaurista. Arpa määräsi, kumpi kaurista olisi Jumalan, kumpi kansan. Uhri härän ja kauriin veri sekoitettiin. Hebrealaiskirjeen kirjoittaja, ei tiedä sitä kirjeen kirjoittajaa, mutta se on valtavalla tavalla kuvaillut tätä ylimmäistä pappia ja sitä kaikkia käytäntöä, mitä siinä on ollut. Varmasti monelle teistä on
hyvinkin tuttuja nämä asiat. Hebrealaiskirjeen 13:11-13. Sillä niiden eläinten ruumiit, joiden veren ylimmäinen pappi syntien sovitukseksi kantaa kaikkein pyhimpään, poltetaan ulkopuolella leirin. Sen tähden myös Jeesus pyhittääkseen omalla verellänsä kansan kärsi portin ulkopuolella. Niin menkäämme siis hänen tykönsä ulkopuolelle leirin hänen pilkkaansa kantaen. Jeesus ristiin naulittiin siellä Jerusalemin ulkopuolella ja kantoi sen kaiken pilkan meidän edestämme. On kuva myöskin meistä, ekleesia on itse asiassa ulos kutsutut. Meidän pitää myöskin elämässä joskus asettautua tilanteeseen, jossa meitä voidaan pilkata, jossa meidän, kun me tunnustamme Jeesuksen Kristuksen Herraksi, seuraamme Jeesusta, voimme jopa menettää henkemme. Joudumme vainottavaksi tämän nimen tähden, Jeesuksen Kristuksen tähden. Mutta tässä onkin kuva siitä myöskin, että hänen pilkkaansa kantain. Kiitos Jeesus. Tämä suomalainen sanonta myöskin syntipukki jotenkin kuvaa hyvin tarkasti, osuvasti tätä uhrikaritsaa. Hebrealaiskirje 9. luku. Mutta kun Kristus tuli tulevaisen hyvän ylimmäiseksi papiksi, niin hän suuremman ja täydellisemmän majan kautta, joka ei ole käsillä tehty, se on, joka ei ole tätä luomakuntaa, meni ei kauristen ja vasikkain veren kautta, vaan oman verensä kautta kerta kaikkiaan kaikkein pyhimpään, sai aikaan iankaikkisen lunastuksen. Sillä jos kauristen ja härkäin veri ja hiehon tuhka saastaisen päälle vihmottuna pyhittää lihan puhtauteen, kuinka paljon enemmän on Kristuksen veri, hänen, joka on iankaikkisen hengen kautta, uhrasi itsensä viattomana Jumalalle, puhdistava meidän omatuntumme kuolleista teoista palvelemaan elävää Jumalaa. Täällä on yksi sivu tuolla vielä, joo. Asioita, joita mä oon joskus jakanutkin tässä, mitä on tullut mieleen, löytyy sieltä Matteuksen evankeliumista. 26. luku ja 6-13. Kun Jeesus oli Betaniassa pitalisen Simonin asunnossa, tuli hänen luoksensa nainen mukanaan alabasteripullo täynnä kallisarvoista voidetta, minkä hän vuodatti Jeesuksen päähän hänen ollessaan aterialla. Mutta sen nähdessään hänen opetuslapsensa närkästyivät ja sanoivat, mitä varten tämä haaskaus. Olisihan sen voinut myydä kallista hinnasta, antaa rahat köyhille. Kun Jeesus sen huomasi, sanoi hän heille, miksi pahoitatte tämän naisen mieltä? Sillä hän teki hyvän työn minulle. Köyhät teillä on aina keskuudessanne, mutta minua teillä ei ole aina. Sillä hän valoi tämän voiteen minun ruumiilleni, teki hän sen minun hautaamistani varten. Totisesti minä sanon teille, missä ikinä kaikessa maailmassa tätä evankeliumia saarnataan, siellä sekin, minkä hän teki, on mainittava hänen muistoksensa. Me katsottiin tuota Chosen-sarjaa täällä ja oli jotenkin eläväisellä, ihanalla tavalla kuvattu se, miten Maria osti tuon nardus alabasteripullon ja osti sen ja voiteli Jeesuksen sillä öljyllä. Oli hyvin kallisarvoinen. Tarvii todella varmaan vuoden palkka vai mitä se vastasi, en muista tarkkaan, mutta mun tuli mieleen, niin kuin Jeesus voideltiin myöskin kuolemaan varten, tulevaa varten, mutta vanhan liiton puolella voideltiin profeetat, voideltiin kuninkaat, voideltiin Herran palvelijat tähän tehtävään varten. Ja myöskin tämmöinen esikuvallinenkin teko, Jeesus voideltiin myöskin tulevaa ylimmäistä papin tehtävää
ylimmäiset papitkin voideltiin ja papit ylipäätäänkin voideltiin tätä tehtävää varten. Myöskin tuli tämmöinen kuva mieleen, olen joskus tässä aikaisemmin tuota asiaa jakanut. Jeesus on myöskin meidän ylimmäinen pappi ikuisesti. Mulla on vielä kaksi raamatun paikkaa tuolta hebrealaiskirjeen. Se on hirveä määrä tavaraa. Muistilappujakin. Hebrealaiskirje. Ja otetaan sieltä 7. luvusta 21-28. Mutta tämä hänestä vannotulla valalla, sen asettamana, joka hänelle sanoi, Herra on vannonut eikä ole katuva, sinä olet pappi iankaikkisesti. Niin on myös se liitto parempi, jonka takaajaksi Jeesus on tullut. Ja noita toisia pappeja on tullut useampia, koska kuolema ei sallinut heidän pysyä. Mutta tällä on katoamaton pappeus sen tähden, että hän pysyy iankaikkisesti, jonka tähden hän myös voi täydellisesti pelastaa ne, jotka hänen kauttaan Jumalan tykö tulevat, koska hän aina elää rukoillakseen heidän puolestansa. Sen kaltainen ylimmäinen pappi meille sopiikin, pyhä, viaton, tahraton, syntisistä erotettu ja taivaita korkeammaksi tullut, jonka ei joka päivä ole tarvis, niin kuin ylimmäisten pappien, ensiksi uhrata omien syntiensä edestä, sitten kansan, sillä tämän hän teki kerta kaikkiaan uhratessaan itsensä. Sillä laki asettaa ylimmäiseksi papiksi ihmisiä, jotka ovat heikkoja, mutta se valan sana, joka on myöhäisempi kuin laki, asettaa pojan iankaikkisesti täydelliseksi tulleen. Tässä on ihana lohdullinen paikka, kun luetaan uudestaan tuolta, tällä on tuo jae 24, mutta tällä, 24 eteenpäin, mutta tällä on katoamaton pappeus sen tähden, että hän pysyy iankaikkisesti, jonka tähden hän voi täydellisesti pelastaa ne, jotka hänen kauttaan Jumalan tykö tulevat, koska hän aina elää rukoillakseen heidän puolestansa. Aina elää rukoillakseen heidän puolestansa. Se tarkoittaa, että aina. Tänäänkin Jeesus rukoilee meidän edestämme. Hän on täydellisesti sovittanut. Hän on synnytön. Hän on viaton uhrikaritsa meidän edestämme. Mä ainakin tahdon nähdä, että Jeesus rukoilee myöskin minun puolestani siellä isän oikealla puolella ja sitä ylimmäisen papin tehtävää suorittaa. Otetaan tuo viimeinen raamatun paikka, hebrealaiskirje 4:14-16. Paavalin kirje Timoteukselle. Nyt mä olin vähän liian vikkelästi selasin. Katoin nyt ihan eri tekstiä tulee. Mutta kun meillä siis on suuri ylimmäinen pappi läpi taivasten kulkenut Jeesus, Jumalan poika, niin pitäkäämme kiinni tunnustuksesta, sillä ei meillä ole sellainen ylimmäinen pappi, joka ei voi sääliä meidän heikkouksiamme, vaan joka on ollut kaikessa kiusattu samalla tavalla kuin mekin, kuitenkin ilman syntiä. Käykäämme sen tähden uskalluksella armon istuimen eteen, että saisimme laupeuden ja löytäisimme armon avuksemme oikeaan aikaan. Sillä meillä on sellainen ylimmäinen pappi, joka ei voi sääliä meidän heikkouksiamme. Kyllä minä ainakin tunnen heikkoutta monin eri tavoin ja eri tilanteissa. Ja mä myöskin tahdon olla kuulijainen sille, mitä Herra tahtoo minun kauttani vaikuttaa. On turvallista tietysti niin kuin saarna valmisteluissa, mitä on jo valmis työ tehty. Mutta jotenkin niin vahvasti tuli, että jaa tästä aiheesta, jaa tästä Jom Kippurista. Ja vaikka ne ajatukset ei ole niin aina selkeinäkään päässä, mutta Pyhä Henki voi toimia näiden raamatun paikkojen kautta, puhua itse kullekin elävää sanaa sisimpään. Ja me saamme tehdä sen tehtävän, mikä Herra meille on itse kullekin antanut, ja sen voiman määrä ja sen ymmärryksen määrän mukaan, mikä Herra on meille suonut. Ei me voida sen yli mennä.
mennä vaan, Herra tahtoo siunata meistä jokaista myöskin tällä sanomalla. Ja mä tahdon ottaa tuosta, mulla oli se tuossa paperilla suoraan. Tahdon julistaa myöskin itse kullekin tätä Raamatun paikkaa. Mutta minun kansani, se oli siellä toinen aikakirja 7.14, mutta minun kansani, joka on otettu minun nimiini, nöyrtyy, he rukoilevat ja etsivät minun kasvojeni, palaivat pahoilta teitänsä, niin minä kuulen taivaasta ja annan anteeksi heidän syntinsä, teen heidän maansa jälleen terveeksi. Mä uskon, että nämä lupaukset myöskin on meille tarkoitettu, että Herra tahtoo parantaa meitä, Herra tahtoo uudistaa meitä. Ja aina kun me käännymme hänen tukensa ja tahdomme tunnustaa meidän syntisyytemme, niin Herra haluaa antaa meidän syntimme anteeksi ja pestä meidät puhtaaksi. Tässä oli nyt tämä vajavainen suuren sovituksen päivä jaettuna teille. Ottakaa se, mikä hyvä on, ja on ihana yhdessä palvella elävää Jumalaa tässä seurakunnassa. Ja ehtoollinen muistuttaa tästä Jeesuksen Kristuksen täytetystä työstä. Sitä saamme aina elämässämme myöskin katsella. Kiitos Isä siitä, että siunaat meitä tänä päivänä ja tässä hetkessä. Siunaat tämän sanan. Siunaat Herra tätä kaupunkia ja uskovia yli seurakuntarajojen. Kiitos siitä, että siunaat jokaista, joka on tullut tähän hetkeen. Ja Herra, myöskin sinä olet voimallinen parantamaan, jos tässä hetkessä jollakin on joku sairaus tai joku asia, mikä haluaa jättää ristin juurelle, niin sinä otat vastaan meidät, et hylkää meitä, et torju meitä, vaan kuulet sinun rakkaan lapsesi rukouksen Jeesuksen nimessä. Aamen. Lohduttakaa kansani, lohduttakaa kansani, puhukaa Jerusalemille. Vaiva päättyi jo. Lohduttakaa kansani minun rakkaudellani. Puhukaa Jerusalemille. Vaiva päättyi jo. Jeesus on voittanut kuoleman vallan. Ylös noussut on. Jeesus on voittanut kuoleman vallan, ylös noussut on. Kertokaa rististä, Golgatan voitosta, puhukaa Jerusalemille, kaikki täytettiin. Uusi maa ja taivas, uusi maa ja taivas, pyhä Jerusalemi, teitä odottaa. Jeesus on voittanut kuoleman vallan, ylös noussut on. Jeesus on voittanut kuoleman vallan, ylös noussut on. Lohduttakaa kansani, lohduttakaa kansani, puhukaa Jerusalemille, vaiva päättyi jo. Lohduttakaa kansani, minun rakkaudellani, puhukaa Jerusalemille, vaiva päättyi jo. Jeesus on voittanut kuoleman vallan, ylös noussut on. Jeesus on voittanut kuoleman vallan, ylös noussut on. Kertokaa rististä, Golgatan voitosta, puhukaa Jerusalemille, kaikki täytettiin. Uusi maa ja taivas, uusi maa ja taivas, pyhä Jerusalemi, teitä odottaa. Jeesus on voittanut kuoleman vallan, ylös noussut on. Jeesus on voittanut kuoleman vallan, ylös noussut on.
lohduttakaa kansani, lohduttakaa kansani. Puhukaa Jerusalemille, vaiva päättyi jo. Lohduttakaa kansani, minun rakkaudellani. Puhukaa Jerusalemille, vaiva päättyi jo.